Temperamenttia, sotilasylijohdon tunnehistoria. Tässä on keskustelen tässä historiantutkija Asse Laaksosen kanssa, joka on 3 dosentuurin mies. Hän on siis Helsingin yliopiston maanpuolustuskorkeakoulun sekä Itä-Suomen yliopiston dosentti. Mutta nyt keskustelemme teoksesta Temperamenttia, sotilasylijohdon tunnehistoriaa ja meillä on nimenomaan nyt fokuksena Mannerheimin persona. Jos sallit, luen tässä alkuun nyt kenraali Paavo Talvelan sitaatin kirjastasi. Näin silloin jo Marsakan kasvojen väristä, että hän loukkaantui syvästi tästä huomautuksestani. Eli tässä ollaan tunteiden kanssa on pelattu kovastikin, vaikka sotia pitäisi. Mannerheim on äärimmäisen kiehtova persona. Sinä olet kirjoittanut siis teoksen Eri puolilla arvovaltaa jo 20 vuotta sitten, eikö vain? Tai sitä luokkaa ainakin. Kerro minulle, oliko Mannerheim samanlainen kiukkupussi jo pienestä pitäen vai miten hänen persoonansa oikein vuosien varrella mahtoi kehittyä? Niin, Paasikivihän totesi, että Mannerheim on kiukkuinen mies. Silloin ottivat yhteen myöhemmin. Paasikivi itsekin oli aika kiukkuinen mies. Joo, kyllä oli ja näytti sen kiukkunsa toisin kuin Mannerheim. Mutta tietysti kun puhutaan persoonan kehittymisestä, joka kehittyy nykytutkimuksen mukaan voimakkaasti vielä niin kuin näissä elämän kokemuksissa ja kohtaloissa, ja varsinkin jos tulee jotain traumaattisia kokemuksia, niin niillä on paljon merkitystä. Ja tietysti jos ajatellaan Mannerheimin lapsuutta, niin se ei kovin onnellinen ollut. Ja sillä on... Isä jätti. Joo, näin on. Isä jätti. Perhe ja pelasi omaisuuden, mitä kaikkea jännää. Joo, ja äiti kuoli. Et jos nyt verrataan sitten johonkin muuhun yksilön sotilasylijohdossa kenraaliin, niin jos on saanut hyvin tämmöisen, miten sanotaan, lämminhenkisen kasvatuksen, niin se on kyllä tietyllä tavalla se persona kehittynyt ihan toisenlaiseksi. Mutta Mannerheimin kohdalla tietysti hän oli aatelistausta, ja Mannerheim ei näyttänyt tunteitaan, se kuului siihen kasvatukseen. Et se ei ole pelkästään näistä kovista kokemuksista ja sotilasurasta, mutta myöhemmin siitä tulee tietyllä tavalla semmoinen riippakivi hänelle itselleen, että kun hänestä kasvaa suurmies, niin hän alkaa varjelemaan sitä suurmiesmainettaan. Se tekee hänet varovaiseksi, koska Mannerheim halusi aina säilyttää sen fasadin, sen ulkokuoren. Eli hän ei edes näissä kirjeissään myöhemmin, jos ajatellaan sitten päämajan kenraaleita, jotka joutuvat sitten monet aika vaikeasenkin tilanteeseen, niin hän ei sinänsä tunne semmoista niin kuin sympatiaa. Hän ei näytä sitä millään lailla. Eli ei ole moderni empaattinen johtaja, vaan jotain ihan muuta. Mutta hän on myöskin käynyt Venäjän armeijan, ollut kadettikoulussa, jopa potkua siellä ja muuten. Muistaakseni kuvassa kirjassa kuvataan, missä hän itse oltua niin siis imputettavana oli myös siis antoi sitten seuraavalle sukupolvelle simputusta eteenpäin, että joka tietysti on armeijan traditio. Toivottavasti ei ole enää, mutta ainakin vielä meidän kahden käydessä armeijassa ilmeisesti vielä oli jonkinlainen traditio tämä, että antaa pahan kiertää. Mutta voisi kuvitella, että ei tuo armeija välttämättä ihan parasta paikkaa ole tämmöisen niin kuin emotionaalisen tasapainoisuuden saavuttamiseksi, ainakaan ollut Venäjän armeijassa 1800-luvulla. No siis se oli ajankuva. Se oli ajankuva, että se sotilaskoulutus oli hyvin yksioikoista. Jos ajatellaan vaikka englanninkielistä termiä infantry, niin sehän tarkoittaa niin kuin yksinkertaista. Eli se on tätä juoksuttamista ja trillaamista ja tämän tyyppistä. Ja siinä sitä psyykettä murretaan, mutta siihen aikaan tietysti ei ollut minkäänlaista käsitystä semmoista, mikä meillä on temperamentista ja persoonasta. Eli temperamentti, ominaisuudet on synnynnäiset ja persoona kehittyy. Mannerheimin kohdalla nyt, jos ajatellaan hänen näitä karjäärikokemuksia, niin hän oli siinä suhteessa poikkeuksellinen, jos ajatellaan, että hänestä tuli ylipäällikkö, että hän ei ollut päivääkään yleisesikuntapalvelusta, hän ei ollut käynyt sota-akatemiaa, ja hän itse asiassa pitkään palveli Chevalier Kaartissa, eli ei ollut
kenttäkomentaja. Nämä kokemukset tulee myöhemmin. Ja nekin muuttaa häntä hyvin voimakkaasti. Venäjän ja Japanin sota, ensimmäisen maailmansodan kokemukset ja myöhemmin tietysti sisällissodassa. Ja sen jälkeen, kun hän joutui sitten syrjään paitsioon, oli siviilissä toistakymmentä vuotta, niin nekin vaikuttaa hänen niin kuin persoonaansa. Ja mikä on oleellista, on tämä suhtautuminen poliitikkoihin. Se, että hän valtionhoitaja kaudellaan jo sisällissodan jälkeen, kun hänet tavallaan aneltiin takaisin ja oli valtionhoitajana, ja jo itse asiassa sisällissodan aikana suhteessa Svinhuvudiin, niin hän ei luottanut poliitikoihin. Hän ei halunnut olla minkäänlaisessa alistussuhteessa poliitikkoihin. Ja se näkyy sitten, jos ajatellaan taas näitä kansakunnan suuria ratkaisuja ja kohtalon hetkiä, niin se näkyy sitten talvi- ja jatkosodan aikana ylipäällikkönä. Se näkyy myös tasavallan presidenttinä, jolloin hän luotsasi Suomea irti sodasta. Tosin tätä on jonkin määrin ylikorostettu, että kyllä siinä ihan muitakin ihmisiä oli. Niin, ja tietysti se, että hän ei pitänyt siitä, että saksalaiset tulevat näyttävästi tätä sisällissotaa ratkaisemaan, ei välttämättä tarkoita sitä, etteikö hän kuitenkaan ollut vastaanottanut sitä apua sitten kuitenkin, mikä se tuli. Mutta miten tämä suhde saksalaisuuteen? Tässä kuitenkin hänen oma koulutuksessa oli sieltä Venäjän tsaarin armeijasta, sitten meillä kuitenkin on iso jääkäreitä, jotka sitten myöhemmin ikään kuin valtapelaavat itse keskeisiin asemiin. Kuvatko tätä, miten se, kummatkin tietysti, ei se jääkärikään koulutus ilmeisesti kovin empaattista ollut, vaan sielläkin taisi olla tämä tahdon murtaminen oikein keskeisessä roolissa. No sanotaan näin, että Mannerheim oli ikävät asiat on selittävää historiaa, ja se nyt, mikä on tätä suurmies-imagoa vastaan, on se, että hän oli kyllä hyvin niin kuin pitkävihainen ja kaunainen ja revanssin haluinen. Ja nyt jos ajatellaan sitten häntä valkoisen armeijan ylipäällikkönä, niin siellä esimerkiksi on kokemuksia suhteessa jääkäreihin, suhteessa poliitikoihin, suhteessa yksittäisiin henkilöihin, esimerkiksi Ernst Löfströmiin, joka oli ollut hänen ohjaajansa, käytännössä piiskaajansa Hamminan kannettikoulussa, niin kyllähän niin kuin Löfströmillekin todella ikäviä tilanteita aiheutti. Käytännössä riisti Löfströmin kunnian Viipurin valtaamisesta. Että hänellä oli hyvin tämmöisiä ikäviä piirteitä, mutta toisaalta siis se sotilaskoulutus ja kasvatus johtaa siihen, että hän niin kuin toimii sotilaan lailla. Ja sekin on niin kuin ymmärrettävä siinä suhteessa, että jos ajatellaan sitä hänen myöhempää aikaa tasavallan presidenttinään, niin Mannerheim oli luonteeltaan ja piirteeltään sen tyyppinen, että hän nousi kansakunnan kaapin päälle sotien kautta. Rauhan aikana hän ei olisi noussut esiin. Ja jos nyt ajatellaan sitten hänen näitä rauhan ajan ansioitaan, niin ne on hyvin sanotaan näin ristiriitaiset. Tasavallan presidenttinä hän on tietysti jo vanha, mutta hän joutui poliitikkojen armoille. Kaikki luottomiehet oli tavallaan poistunut. Hänellä ei ollut enää sitä sotilaallista komentoajattelua suhteessa kenraaleihin, jotka vetivät käden lippaan, vaan poliitikkoja, varsinkin kun tämä poliittinen väri oli muuttunut, niin he olivat siviilejä. He ihmettelivät, että mitä tuo niinku luulee tuossa, että meillä on niinku aivan toisenlaiset niinku periaatteet. Joo, siinä tietysti, mistä häntä on myöskin jälkikäteen kiitelty, on sitä, että hän ei sitten ryhtynytkään Suomen diktaattoriksi siinä itsenäisyyden alkumetreillä, ja hän leikki ajatuksella, että olisi jollain tavalla lähtenyt, olisi halunnut käsittääkseni yrittää pelastaa vielä itselleen rakasta Pietaria pois Bolshevikeltä, eli jonkinlaisen intervention osallistua tähän Venäjän sisällissotaan. Mutta mikä sillä kohtaa, miten sinä analyysit persoonaa, herraa valtionhoitaja, joka siinä sisällissodan jälkeen puntaroi, ryhtyäkö
ottaako ikään kuin salaliittolaisten kanssa lähteä samaan kelkkaan tai ei? Onko se varovaisuutta vai onko se suurmielisyyttä? Se on aika, voi sanoa, niin kuin ristiriitainen vaihe, tämä valtionhoitaja-aika. Eli siis sisällissodan aikana Mannerheim oli Valkoisen armeijan ylipäällikkö. Ja hän koko ajan painotti sitä, että hän ei halua sekaantua poliittisiin asioihin. Mutta Mannerheim oli siis äärimmäisen vallanhaluinen. Ja jos nyt ajatellaan hänen asemansa Valkoisen armeijan ylipäällikkönä, niin hän oli ylipäällikkö, hän oli oma yleisesikunnan päällikkö, hän oli sotaministeri ja hänellä oli hyvin paljon, niin kuin, tavallaan hän kontrolloi kaikkea mahdollista. Ja tässä valtionhoitajakaudellakin, niin kyllä hänellä selkeästi oli niin kuin vaikeuksia sitten meidän tämän nuoren tasavallan poliittisten ryhmien kanssa. Ja varmasti siis kun aktivistit ottivat hänen yhteyttä, niin harkitsi näitä Pietarin offensiivia, mutta toisaalta Mannerheimia kyllä se, mitä ei ole riittävästi nostettu esiin, niin hän oli jo tuossa vaiheessa, niin hän oli aika varovainen näissä ratkaisuissa. Hän aina halusi niin kuin varmistaa sen, että hänen maineensa ei mene, että hän ei lähde mihinkään sen tyyppiseen mukaan, että hänen maineensa menee. Ja tässäkin hän niin kuin hyvin tarkkaan niin kuin testasi sitä tilannetta ja päätyi sitten siihen ratkaisuun, että sillä ei ole menestymisen mahdollisuutta. Ja tämä Pietarin offensiivi ja aktivistien ajatukset, niin ne jäivät sitten pelkästään niin kuin pöytälaatikkoon. Oliko se nimimerkki Andersson vai mikä se mahtoi olla? Joo, Andersson, se oli Mannerheimin nimenomaan aktivistipiireissä alanimi. Mutta oli hän, jos nyt ajatellaan, niin aktivisteillekin niin oli siellä siipi, joka katsoi, että Mannerheim on ryssä. Eli ei se tarkoittanut sitä, että hänellä ei missään tapauksessa ollut silloin vielä sitä asemaa, mikä tuli sitten talvisodan voittojen myötä. No siinä välissä hän esiintyy valokuvissakin siviilivaatteissa, jota hän sitten myöhemmin ei enää hirveästi tee, ja käy taistoa, sitten myöhemmin kuitenkin palaa oltuaan hetken aikaa siviilissä ja perustettua Mannerheimin Assuliiton ja muuta vastaavaa tyyppisiä asioita. Siinä palaa sitten tämmöiseen ikään kuin tehtävään, missä niin sanotusti luvataan armeijalle tai puolustusvoimille rahaa. Eli tämä kuulostaa kovin tutulta tilanteelta, puhutaan 30-luvun vaiheesta, missä ruvetaan lobbaamaan sitä, että mitäs laivoja tai lentokoneita hankitaan. Minkälainen persona sen aikakauden Mannerheim on, kun puhutaan vielä selkeästi ennen tätä, kun ikään kuin antaa vähän näyttämään maailmalta nyt, tämä ollaan nyt menossa taas kohti jotain isompaa rähinää. No tämä on itse asiassa juuri sitä vaihetta, jolloin Mannerheim saa lisää oppia siitä, että kuinka epäluotettavia poliitikot on ja kuinka hankalia ihmisiä ne on. Koska ne väittää vastaan. Ne väittävät sotamarsalkalle vastaan, joka oli Mannerheimia aivan kauhistus. Ja varsinkin, jos he esittävät jotain uhkavaatimuksia hänelle. Ja tämä puolustusneuvoston puheenjohtajan tehtävähän oli siinä suhteessa, Mannerheim kieltäytyy varsinaisesti niin ottamasta johtoon armeijaansa. Ja siinäkin hän sillä tavalla pelasi, että katsoi, että hän tavallaan oli siellä puolustusneuvoston puheenjohtajana, joka oli tasavallan presidentin neuvottelukunta. Niin hänellä oli paljon valtaa ja auktoriteettia, mutta ei hänellä ollut niin kuin vastuuta. Arjen vastuuta armeijan johtamisessa, eikä hänellä ollut komentovaltaa armeijaan. Ja näissä hankinnoissa nyt voidaan sitten todeta se, että kyllä niin kuin, siis Mannerheimin puolustusneuvosto päätöksestä aina yksimielisesti, mikä nyt ei totta ole. Joo, ei. Se näkyy, pöytäkirjat on hyvin niin kuin steriiliksi kirjoitettu, mutta siellä on aika paljon napinaa esimerkiksi ilmavoimien hankinnoista. Ja kyllä siis kun puhutaan tästä Malli Kajanderista ja kuinka meidän
puolustusvoimat oli heikolla ennen talvisotaa, niin kyllä siihen on vaikuttanut myös se, että puolustusneuvostossakin oltiin sitten päättämättömiä eri hankintojen suhteen. Mutta se, mikä on tässä oleellista, mikä Mannerheimiin vaikuttaa ja hänen myöhempään suhtautumiseensa, on nimenomaan, että hän ei näiden puolustusministereiden kanssa, varsinkaan Juho Niukkasen kanssa, tullut toimeen. Ja siinä nyt tunteet räisky. Ja sillä oli aivan todella paljon merkitystä ennen talvisotaa. Ja myös se, että kirjassani mulla on kappale Mannerheim eronkävijä. Mannerheim käytti sitä erouhkaamista useamman kerran, paljon useamman kerran itse asiassa kuin nämä tunnetut, jotka liittyy sitten sisällissodan loppuvaiheeseen ja sitten talvisodan edelläkin ei ollut pelkästään tämä juuri ennen muutama päivä ennen talvisotaa jätetty, vaan kesällä 1939 jätetty. Ja nämä välillä onnistu, välillä ei. Et silloin sisällissodan lopussahan Mannerheim, niin hänet sitten pistettiin pihalle. Eli se ei onnistunut ja hän katkeroitui siitä. No sitten kun tullaan 30-luvulle, niin tietysti tämä puolustusneuvoston puheenjohtajan paikka, hän sitä ilmoitti, että hän ei niin kuin halua jatkaa, koska häntä ei riittävästi kuunnella. Ja tämä kesän 39 episodi on aika erikoinen. Siinä taustalla oli sitten Mannerheimin ja Niukkasen kiistaa, joka meni kovasti tunteisiin ja henkilöihin. Ja Mannerheim sitten jätti eroanomuksen, mutta Mannerheimhan hän ei ymmärtänyt tasavaltaa eikä ymmärtänyt juridiikkaa. Ja nämä ehdot, jotka hän asetti, oli perustuslain vastaisia. Ja hän joutui sitten siinä kesällä, tavallaan tehtiin semmoinen nahkapäätös, että kaikki säilytti ikään kuin kasvonsa, mutta eihän Mannerheim saanut, mitä hän halusi. Ja kyllähän tämä sitten toistuu juuri ennen talvisotaa välirauhan aikana. Hän katsoi, että tilanne politiikkaan sen suuntaista, että hän ei ollut siinä mukana. Ryti oli tässä vaiheessa jo valittu tasavallan presidentiksi ja Ryti sitten sai Mannerheimin puhuttua ympäri, aikaisemmin Kallio. Että kyllä tässä tämmöistä lepyttelypolitiikkaa paljon käytettiin, ei nyt ihan niin kuin Trumpia kohtaan eurooppalaiset johtajat, mutta Mannerheim kyllä tiesi korvaamattomuutensa. Tuossa Malli Kajander mainittu, mulla tulee mieleen syystä aiemmista teoksesta keskustelua näistä, mitä investointeja tehdään. Mulla on se mielikuva, että muistatko mä oikein, että Suomen puolustusbudjetti oli jotain tyyli 3/3 budjetista. Joka tapauksessa oli merkittävän iso, eli mielikuvamme siitä, että on pantu hyvin vähän rahaa. Okei, tietysti valtiobudjetti on ollut merkittävästi vähäisempi, mutta oli miten oli. Että tavallaan pikemminkin kyse olisi ollut niin virheinvestoinnista, että otettiin ostamaan Ilmarisia ja muita tilaamaan laivoja, kun olisi pitänyt ostaa hyvissä ajoin lentokoneita tai muuta vastaavaa. Onko se ihan niin yksinkertaista, että oltiin hirveän säästäväisiä ja siksi meillä ei ollut tarpeeksi tarjota sotilaille univormuja ja aseita? No ei se ihan näin yksinkertaista ole, mutta täytyy niinku huomioida sitten tässäkin se, että sitten kun sotien aikoihin mennään, niin Suomessahan oli, jos ajatellaan sitä, että miesväestöstä, että kuinka suuri prosentti oli niin kuin mobilisoitu sotaan. Ja nämä prosenttiluvut ja verrataan sitten esimerkiksi Venäjän hyökkäyssotaa Ukrainaa vastaan, niin nämä on aika todella vähän siihen verrattuna. Että kyllä kansakunta, todellakin pieni kansakunta oli sodassa. Ja tässä ei voi niin kuin olla korostamatta sitä, että jos puhutaan Mannerheimin auktoriteettiasemasta ja verrataan sitä muihin toisen maailmansodan aikaisiin johtajiin, niin kyllähän tämä Mannerheimin auktoriteetti, niin se oli se kansakunnan yhteen hitsaaja, ja se on siinä suhteessa tuossa kirjassa, niin siinä alussa käy läpi, vertaa vähän de Gaulleen ja Winston Churchilliin, siis Ranskan ja Britannian merkittäviin johtajiin, niin Mannerheimissa on vielä se, että hän oli eleetön. Hän luki paperista ja hänellä oli tämä oma aksenttinsa, mutta
mutta hän kokosi kansakunnan yhteen. Hän oli suomalaisille sopiva auktoriteetti. Jos verrataan nyt Winston Churchillia ja de Gaulleja, olivat räiskyviä puhuivat parlamentissa ja käyttivät kielikuvia voimakkaasti ja spontaanisti, niin Mannerheim oli tämmöinen jäyhä suomalainen, tai suomalaiseksi mieltä tietysti paljon ollut Venäjässä kosmopoliitti nimenomaan, mutta se puri. Minusta de Gaulle on kiinnostava persoona. Juuri törmäsin hänen sodan ajan muistemansa, jossa hän, ensinnäkin tässä täytyy muistaa, että de Gaullehan ei suinkaan, sehän oli niin kuin sattumoisin joku, joka pantiin, niitä oli useampia niitä ranskalaisia mahdollisia hahmoja, jotka sitten olisi voineet nousta sitten tämmöiseen asemaan myöhemmässä vaiheessa, että se ei suinkaan automaattisesti ollut mikään suuri kansanjohtaja siinä vaiheessa. Mutta de Gaulle visioi sitä, kuinka hänen mielestään oli ihan selvää, että Ranskan pitäisi ostaa tankkeja ja ikään kuin osata satsata oikeanlaisen teknologian ennen toista maailmansotaa, mutta häntä ei kuunneltu, joka ilmeisesti sitten ainakin tämmöisen kriittisen tutkimuksen mukaan nyt ei ihan yhteen ollut A, hänen omia ideoitaan, kuten hän antaa ymmärtää, ja B, asia ei ollut ihan niin yksinkertainen. Mutta Churchill on toisaalta taas henkilö, joka taas on niin kuin, hänellä on erittäin värikäs se historiansa, että välillä ollaan huipulla ja välillä taas täysin pohjalla. Mutta nämä kummatkin herrat ovat kovin kirjallisia. Mä oon käynyt Mannerheimin museossa, siellä on musta aika iso kirjahylly, mutta mikä se Mannerheimin oma suhtautuminen tähän kirjallisuuteen ja kirjalliseen antiin oli? No kyllä se aika vähäinen on, jos verrataan Churchillin ja de Gaullein, että Mannerheim ei tämmöistä sotilasammattikirjallisuutta kirjoittanut. Hän, voidaan sanoa, että ehkä se tärkein hänen niin kuin, kirjallinen ansionsa liittyy tähän hänen tiedustelumatkaansa Aasiassa, josta hän teki tarkat päiväkirjat. Ja siitä on julkaistu sitten painettu teos. Muistelmissa oli hahmokirjoittajat mukana. Mutta tietysti näillä suurmiehillä on aina se tendenssi selittää näitä menneitä tekojaan ja jälkiviisautta, mutta sanotaan näin, että niin Mannerheim kuin Winston Churchill ja de Gaulle niin eivät he mitään mukavia ihmisiä missään tapauksessa ollut. Että voidaan tietysti ajatella, että tietyt piirteet ihmisellä täytyy olla, jotta hän nousee niin kuin tämmöiseksi karismaattiseksi johtajaksi. Mutta kyllähän tietysti toisen tyyppisiäkin esimerkkejä on, mutta Mannerheimin kirjallinen tuoto on se, mikä aikalaisilla monesti, että kirjoitettiin paljon kirjeitä. Kirjoitettiin yksityisiä kirjeitä, kauniita kirjeitä, koska ei ollut internettiä eikä ollut sometusta eikä mitään muuta. Ja tämä kirjallinen kirjeenvaihto on se kirjallinen asia, mutta tämmöistä sotilasammattikirjallisuutta tai erityistä perehtymistä näihin niin kuin sotilasteoreettisiin kysymyksiin tai niiden arviointia tai vastaavaa, mitä esimerkiksi de Gaulle teki, niin hänellä ei ole. Jotain persoonasta varmaan kertoo, miten hän suhtautui vaikka päiväkäskyjen sanamuotoihin ja muita. Muistan oikein sun kirjasta, että onko se yhden ainoan kerran, kun se meni yhdellä kertaa läpi tämä päiväkäsky, muuten aina editoitiin ja tehtiin uusia versioita vai? Kyllä, hän oli näistä hyvin tarkka näistä sanamuodoista ja siitä sanomasta, minkä hän sanoi, että nämä päiväkäskyt on oma taiteenlajinsa ja niiden merkitys tosiaan tuona aikana todella suuri ja niin kiinnitettiin paljon enemmän huomioita ja siis Mannerheimin puheet myös, niin siellä oli sitten hovikirjoittajat, esimerkiksi Paavo Talvela 30-luvulla oli Mannerheimille hyvin tärkeä tämmöinen puheen kirjoittaja ja niin kuin tuossa viittasit, niin Mannerheim oli näistä äärimmäisen tarkkaan, niitä sitten piti laatia aivan ihmeellisillä aikatauluilla ja muuta ja siinä oli sitten tämmöistä simputtamismeininkiäkin, mutta esimerkiksi Talvela tässä kunnostautui hyvin 30-luvulla ja sitä kautta voidaan sanoa, että se on yksi niin kuin merkittävä puoli siihen, että Mannerheimista ja
Talvivaarasta tuli jo läheisiä ennen talvisotaa ja silläkin on sitten vaikutus siihen, että varmasti niin kuin Talvela, joka se tietyllä tavalla Mannerheimia käsitellä, niin hän sai sen komentajapaikan reservistä ja ohitti monet kollegansa järjestyksessä. Niin, tämä on teoksessa eri arvoiltaan käsittelee muun muassa tätä asiaa. Tematiikka toki tässä sitten eri tulokulmissa syvällisemmän tässä tuoreessa temperamenttia teoksessa. Mua kiinnostaisi vielä tähän loppuun kuulla sun näkemys siitä, kun käytännössä katsoen melkein kaikissa muissa niin sanotusti hävinneissä maissa kävi kovin köpelösti johdolle, poliittiselle johdolle ja sotilasjohdolle, mutta Stalin ilmeisesti jollain määrin kunnioitti, vai kunnioittiko Mannerheimia. Mannerheim toki varmasti ihan aiheellisesti itse pelkäsi, että ei välttämättä siitä kävisi kovin hyvin ja ymmärrettävistä syistä lähti parantamaan itseään Sveitsiin, mutta minkälainen tämä hänen arvostuksensa kautta tilanteensa kautta niin kuin käyttäytymisessä sitten siinä vaiheessa on, kun itänaapurimme on ottanut meistä kunnon niskalenkin ja pakottanut meitä hätistämään saksalaiset pois Lapista ja sitten antamaan 10% meidän maapinta-alastamme ja lukemattomia muita myönnytyksiä. Miten sinä kuvailisit herra Mannerheimia tässä häviävän tai puolustusvoiton saavuttaneessa maassa? Mainitteko monta puolustusvoittotermiä on ilmeisesti täysin uniikki muissa kielissä, ei vastaavaa termiä taida olla, että suomalaiset ovat keksineet hienon termin, millä voidaan kuvata ei ihan täydellistä tappiota. No kyllä siis Mannerheim ei todellakaan ollut rauhanajan presidenttinä. Hän ei ollut kovin aktiivinen, hän turhautui siihen tilanteeseen ja sanotaan näin, että hän oli äärimmäisen näreä, että oli hyviä ja huonoja päiviä ja adjutantit saivat sitten tästä osansa, mutta jos ajatellaan sodan aikana ylipäällikkönä ja tasavallan presidentti siinä lopussa, niin hän oli aika paljon näitä luottomiehiä. Oli Rudolf Walden esimerkiksi, oli Henrik Ramsay, jos otetaan poliitikoista joku esiin. Ja sitten tämän välirauhan solmimisen jälkeen niin siinä aika paljon tapahtui. Wallin esimerkiksi halvaantui ja tavallaan tämä niin kuin päämajan tämä yhteisö hajosi ja Mannerheim joutui tekemään niin kuin poliitikkojen kanssa kompromisseja, jotka oli hänelle aivan niin kuin lähtökohtaisesti hänen luonteelle mahdottomia. Ja voi sanoa, että hän turhautui, vetääntyi, närkästyi ja ryhtyi rakentamaan sitä omaa myyttistä kuvansa, suojelemaan sitä. Ja oli hyvin vähän niin tekemisissä siinä aivan loppuvaiheessa oikeastaan niin kuin sisä- ja ulkopolitiikan kanssa ja tietysti sairasteli. Ja sekin, mikä oli tietyllä tavalla nöyryttävää, että kun hän Portugalille lähti sitten sairauslomaan, niin sehän jouduttiin sitten Zdanovilta tätä kysymään ja hän tunsi olevansa aivan niin kuin väärässä tilanteessa. Nämä luottomiehet oli kadonnut ja hänellä ei ollut sitä, hän ei pysty sotilaisesti niin kuin johtamaan poliitikkoja ja siinä sitten kyllä myös alettiin ikävästi vasemmistossa niin kaivaa kuoppaa niin kuin Mannerheimin jalkojen alta ja sitten tämä suhde Paasikiviin oli äärimmäisen vaikea. Eli siinä voidaan sanoa, että temperamentilta ja persoonaltaan niin tämmöiset äreät vanhat täijät niin viini paranee vanhetessa, että siinä sitten räiskyi oikein ja pahoitettiin mieltä ja purkauduttiin ja niin poispäin. Ja Paasikivi oli niin kuin Mannerheimin kaltainen. Molemmat oli tosiaan tämmöisiä äärimmäisen, niin kuin, miten nyt voisi sanoa, niin impulsiivisia, herkästi niin kuin, kaunaisia mielensä pahoittavia. Että kyllähän Paasikivikin muisti sen sotien ajalta, että hänet oli pidetty syrjässä tavallaan kaapissa, koska hänellä oli niin kuin vääränlainen
ulkopoliittinen katsanto. Ja nyt kun hän pääsi sitten pääministeriksi, niin hän sitten tavallaan otti sitä takaisin. Ja kuvaavaa on se, että kun hallituksen muodostamisessa oli paljon ristiriitoa, kun Mannerheim ei tietenkään halunnut kommunisteja hallitukseen. Ja kun Paasikiven hallitusta muodostettiin, niin Paasikivi käytti sitä erokortti ja Mannerheimia vastaan. Eli totesi, että jos ei, tuttu. Niin, jos ei ministerilista kelpaa, niin minä jätän tämän hallituksen muodostamisen sitten muille. Niin Mannerheim on todennut, että sinähän et niin lähde mihinkään. Ja se ei niin kuin vaan näin enää mennyt. Mutta sinä olet kirjoittanut noin 400 sivua syvempää analyysiä tematiikasta, jossa käydään läpi myöskin sotilasjohtoa, tarkemmin nimenomaan Suomen sotilasjohdon keskinäistä kädenvääntöä ja emotionaalisia purkauksia moneen suuntaan. Teos Temperamentti ja sotilasylijohdon tunnehistoria. Suositan lämpimästi perehtymään tarkemmin ihan lukemalla kirjan. Kiitoksia, Lasse. Kiitos.